Jos sulla on raamattusi, niin nosta tässä kohtaa Jumalan sana ylös. Tai jos ei ole raamattua mukaan, nosta käsi ylös Herran puoleen ja julista mun perässäni. Niin, että pimeyden vallatkin kuulee. Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on Herra. Minä uskon Jumalan sanaan. Minä lähden muuttuneena täältä tänään pois. Sillä Jumalan sanassa on elämää muuttava ja eläväksi tekevä voima. Minä kuulun Jeesukselle Kristukselle. Joten saatana, sinulla ei ole minussa mitään. Häivy Jeesuksen Kristuksen nimessä. Elämästäni, perheestäni, seurakunnasta, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, pyhitä minut totuudessa. Sinä ja sinun sanasi on totuus. Aamen. Joo, Jeesus Kristus, mestari, me olemme tosiaan tässä sinun edessäsi, Herra, vajavaisina ihmisinä. Jeesus, rakas mestari, ota sinä tämä koko tilaisuus hallintaasi. Ja kiitos, Herra, että mä olen jo kokenut, kuinka sä olet ollut läsnä tässä. Kiitos, Herra, noista profeetallista sanoista ja näystä, joita olet meille antanut. Ja Isä, avaa kuulijoiden sydämet. Isä, avaa kuulijoiden sydämet, ottaa sanaa vastaan. Niin, että jokainen täällä oli ja niin kuin sinä, Herra, sanoit palveleesi Jaakobin kautta, olkaa sanan tekijöitä eikä vaan sen kuulijoita. Isä, avaa kuulijoiden sydämet, että tämä sana oikein pureutuu, Herra, kuulijoiden sydämiin ja saa tehdä, Herra, sinun tahtosi mukaista hedelmää. Ja Herra, vaikuta niin, että jos joku kokee pistoa, niin kiitos Isä siitä, sillä se on sen merkki, että sinun sanasi tekee työtään ihmisen sydämessä. Ja olkoon tietäväksi teille, että jos joku kokee pistoa Jumalan sanan julistuksessa, niin meillä on kaksi vaihtoehtoa, joka me voidaan tehdä parannus, päästä vapaaksi niistä asioista, jotka sitoo, tai voidaan sulkea sydän ja työntää Jeesus pois, jolloin me helposti joudutaan vielä syvemmälle niihin siteisiin, jotka meitä sitoo. Rakas Pyhä Henki, ota sinä tämä tilaisuus täysin hallintaasi. Ja kiitos Jeesus, että tänään jos on sairaita, tilaisuuden jälkeen rukoillaan sairasten puolesta, niin kiitos Jeesus Kristus, että sairaat paranevat. Jeesus Kristus, sinun nimessäsi. Kiitos Herra, että annat taas kerran parantavan voitelus, parantavan virtasi, liikkua Herra niin, että sairaat paranevat ja vangitut vapautuu erilaista siteistä ja kaahleista. Jeesus Kristus, sinun pyhässä nimessäsi. Sitten avataan Raamatusta tutut Raamatun kohdat, Matteus 22, 37-40. Matteus 22, 37-40. Niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Luetaan uudestaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa, sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Toinen tämän vertainen on rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Jos seurakunnat, yksilö uskovat, seurakunnat laajemmin tai edes jossain määrin eläisi näiden sanojen mukaan, toteuttaisi näitä sanoja omassa elämässään, niin uskovien elämä, seurakuntien elämä olisi täysin, hengellinen tila olisi täysin toisen näköinen, mitä se on nyt. Jos me rakastetaan Jumalaa näiden sanojen mukaan koko sydämestä, koko sielusta ja mielestä, me antaudutaan silloin Jeesukselle. Me halutaan olla kuuliaisia Herralle ja hänen sanalleen. Me sanoudutaan irti synnistä, kaikista Jumalan tahdon vastaisista asioista. Annetaan itsemme Herran käteen. Me halutaan silloin laittaa elämämme järjestykseen Jumalan ja hänen sanansa kanssa. Kun monet sanoo, että
on niin kuin elämä sotkussa monella tavalla. Ja sitten kun mä ihmisten kanssa juttelin, niin käy ilmi, että siellä monesti on syntiä tai muuta epäjärjestystä Jumalan kanssa, että on näkyvää syntiä tai ihmissilmälle näkymätöntä syntiä. Näkymätön synti on, kaikki tietää, näkyvät tupakkaa, alkoholia, haureutta, pornografiaa, joka on tämä yhteiskunnan, tämä sukupolven oikein semmoinen perkelee tuoma järkyttävä asia. Ja sitten on näkymätöntä syntiä, kateus, anteeksi antamattomuus, katkeruus, epäuskossa vaeltaminen, epäusko muuten syntiä Jumalaa vastaan. Niin, kun me rakastetaan Jumalaa, me halutaan laittaa elämämme kuntoon, järjestykseen Jumalan kanssa. Jumala on järjestyksen Jumala. Ja tiedätkö, Jumala haluaa meitä aina siunata. Se on niin kuin näin, että me ollaan Jumalan siunaavan käsien alla, kun me ollaan Jeesuksen omia. Herra ei halua siunaavaa kättä meidän päältä ottaa, mutta jos me eletään synnissä, me itse astutaan sieltä siunaavan käden alta pois. Se on meidän valinta, sinun ja minun. Silloin alkaa tulemaan epäjärjestystä, tuhoa ja turmiota. Synnin kautta ovet avautuu myös viholliselle tekemään työtä myös uskovan ihmisen elämässä. Pääsee tuomaan niitä vaikeuksia, ongelmia, kaikkia pimeydestä tulevaa tuhoa ja turmiota myös uskovan ihmisen elämään. Meidän täytyy laittaa elämämme kuntoon järjestyksen Jumalan ja hänen sanansa kanssa. Kun me laitamme oman elämämme kuntoon, olemme sanan tekijöitä eikä vain sen kuulijoita. Laitamme elämämme kuntoon ja järjestykseen Jumalan sanan viitoittamalla tavalla. Me astumme takaisin sinne Jumalan siunaavien käsiin alle. Ja silloin hän alkaa laittaa meidän elämämme järjestykseen. Niin meidän elämä tulee järjestykseen, elämä perheessä tulee järjestykseen, vaikuttaa lähipiirin, vaikuttaa seurakuntaan. Tämä Matteus 22:37, tämä on niin mielettömän tärkeä jae. Ja mennään kohta eteenpäin. Tähän liittyy muitakin jakeita, jotka liittyy tähän samaan asiaan. Kun me rakastamme Herraa, me antaudumme Jeesukselle, Kristukselle koko sydämestä, sielusta ja mielestä. Ja me haluamme olla kuuliaisia Herralle ja hänen sanalleen. Kaikissa asioissa. Ja hän laittaa meidän elämämme järjestykseen. Hän on se, joka meitä auttaa. Ja hän on se, joka meitä uudistaa. Hän haluaa puhdistaa. Niin kuin monesti viime aikoina enemmän ja enemmän Herra on antanut mulle sanaa julistettavaksi parannuksen teosta. Se parannuksen teko, se on Jumalan armoa, että me saamme tehdä parannusta. Sillä Jumala, joka näkee kaiken, hän näkee, että on asioita, jotka meitä sitoo ja kahlitsee. Ja tiedätkö, sydämestä lähtevä parannuksen teko. Se on lähtökohta, miten voit päästä vapaaksi niistä asioista, jotka sitoo ja pidättelee. Miten voit päästä eteenpäin uskossa, eteenpäin Kristuksessa. Minäkin elän jatkuvassa parannuksen teossa, niin kuin Jeesus opettaa Luukas 9:23. Meidän käytännössä tulisi elää joka päivä parannuksen teossa. Ja mä sanon semmoisen asian, että mä elän siinä parannuksen teossa. Mä elän niin kuin Paavali sanoo, minä elän pitääkseni oman tunnon puhtaana Jumalan ja ihmisten edessä. Niin minäkin elän. Mun sanoja saa vapaasti arvioida. Mulla on puhtaat jauhot pussissa. Mä elän parannuksen teossa Herran edessä. Joka päivä mä sanon, että mitä mä oon konkreettisesti itse kokenut. Kun elää siinä parannuksen teossa, pääsee jatkuvasti, mitä tulee niin kuin Jumalan tahdon vastaisia asioita. Mä pyydän niitä anteeksi ja mä pääsen niistä heti eteenpäin. Ja sä pääset lähemmäs Jeesusta. Jopa niin pienissä asioissa susta tulee hengessä niin herkkä, että kun sä olet lähellä Kristusta, lähellä rakasta Herraa ja vapauttajaa, että sä tunnet pienistä asioista, kun sä teet väärin. Henki on niin vahva sinussa. Mäkin tunnen silleen, että Jumalan armosta, kun mä vietän paljon aikaa Herran edessä, niin mä vähänkin käännän ajatuksia Herran puoleen. Mä ihan fyysisesti koen heti, kun Pyhä Henki on niin kuin läsnä ja taivaat on auki. Ja sitten jos joku vaikka loukkaa mua sanoillaan, jos mä en anna anteeksi sitä, ihan niin kuin ylistyksen vetäjä puhuu anteeksiannon tärkeydestä. Jos en mä heti anna anteeksi sitä, niin tiedättekö, sitten mä menen Herran eteen, mä koen heti, että nyt on jotain pielessä. Heti koen, että nyt on niin joku este. Ja sitten kun mä pyydän, että Herra, mikä tässä on esteenä, ja Pyhä Henki muistuttaa, että joo, se ihminen loukkasi ja se on jotenkin, mä en ole antanut sitä anteeksi. Ja sitten kun mä annan sen anteeksi, joo, taas niin kuin taivaat aukeaa.
Ihan niin kuin sanoit, niin kuin Raamattu sanoo, että kun me annamme anteeksi, niin Isä antaa anteeksi meille. Sitten jae, joka liittyy tähän, mennään Matteus 6:33. Tutut Raamatun paikat ja niin mielettömän tärkeät. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttansa, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Mikä kaikki tämä? Mitä tässä edellä luetellaan? Kaikki se, mitä me myös ajalliseen elämään tarvitaan. Kaikki se, mitä me tarvitaan suhteessa Herraan, suhteessa niin kuin muihin ihmisiin, tähän eläksemme tätä elämää, kun me etsimme ensin Jumalaa, kun me rakastamme tuon Matteus 22:37 mukaan Jumalaa koko sydämestä, sielusta ja mielestä, me etsimme silloin Herraa ja hänen kasvojaan ensin. Kun tulee ongelmia, murheita, ei aleta ensin valittamaan ja voivottelemaan, vaan käännetään Herran puoleen. Että Herra, mulla on tämä ongelma, mulla on tämä murhe, mä tuon nämä sun tietoosi. Vaikka hän tietää, mutta hän tahtoo, että me tuodaan hänelle tiettäväksi. Ja pyydetään, kiitos Jeesus, että sä autat mua tässä. Kiitos Jeesus, että sä siunaat mua ja autat mua menemään tästä ja autat mua tässä ja tuossa asiassa. Se on Herran tahto. Ja kun me tuon Matteus 22:37 mukaan rakastetaan Jumalaa koko sielusta, koko sydämestä, koko mielestä, niin me etsitään ensin Herran kasvoja. Ja niin kuin mä puhuin siitä, että me eletään synnissä, me astutaan pois Jumalan järjestyksestä. Meidän tulee laittaa omaa elämämme järjestyksen Jumalan kanssa. Niin tämä Matteus 6:33 puhuu myös juuri siitä. Kun meillä on elämä järjestyksessä Jumalan kanssa, jos me sydämestä etsitään ensin Herraa ja hänen kasvojaan, meillä on sydän oikea silloin Herran edessä, kaikki muu meille annetaan. Mitä me tässä ajassa tarvitaan? Meillä on aina apu ylhäältä. Meillä on niin valtava etuoikeus, meillä Jeesuksen omilla. Meillä on kaikkivaltias Jumala, johon me saadaan turvata. Mä ihmettelen, että miten uskosta osattomat ihmiset voi ylipäätään elää täällä. Heillä ei ole Jeesusta Kristusta turvana, joka on meillä joka ikisessä elämämme kohteessa, elämän tilanteessa turvana ja apuna. Hän on meidän voimamme lähde, uskomme alkaja ja sen täyttäjä. Mä varmaan yhden saarnankin joudun puhumaan tämmöisestä, mutta mä nyt lyhyesti sanon, koska mä koen, että tämä nousee mieleen. Vähän niin kuin puhelin. Jos et sä lataa puhelinta, niin siinähän ei ole virtaa. Siinä ei ole voimaa. Et sä tee silloin mitään sillä. Jos me ei rukoilla, jos me ei lueta Jumalan sanaa, meidän hengellinen akku tyhjenee. Monesti itsekin, kun on erilaisten huolia ja ongelmien, kaikkien painostuksen täyttämä ja tuntee tästä niin kuin tyhjä kaivo ja menee Herran eteen. Välillä on 5 minuuttia ja sitä tuntee, että kun sitä on saanut latautua, akut on täynnä. Välillä menee tuntia. Mä joskus yöllä, kun mä oon pitkään aikaa Herran edessä, mä jes! Kiitos Herra! Ylistys ja kunnia sinulle ihana kaikkivaltias Jumala. Tää on niin täynnä taas Jumalan voimaa, vaikka tyhjänä kaivona meni siihen eteen. Se on niin kuin menee rukoukseen, niin kuin laitettaisiin töpseliä. Pyhä henki alkaa tekemään työtä. Kun sä rakastat Jeesusta ja kun sulla on elämän järjestyksessä hänen kanssaan. Tärkeää rakastaa kaikkivaltiasta Jumalaa koko sydämestä, sielusta ja mielestä. Mä haluan antaa sulle, koska tämäkin nousee nyt tässä mieleen, hengellisen lääkekuurin, minkä mä oon antanut monille ja on nähnyt, kuinka monien usko on uudistunut. Laita kelloa aamulla vähän aikaisemmin soimaan. Jos et lue päivittäin Raamattua, lue Raamattua. Mä oon antanut monille tämmöisen, että lue yksi luku Vanhaa testamenttia, 1 luku Uutta testamenttia. Jos olet lukenut vähemmän kuin 5 kertaa Uuden testamentin läpi, niin lue psalmea ja Uutta testamenttia. Jos se tuntuu pitkältä, lue vaikka ehkä noin 10 jaetta. Sitten rukoile, pyydä Jeesusta siunaamaan sua ja ylistä vaan Herraa, kaikkivaltiasta Jumalaa. Tuntu miltä tuntuu. Ylistä. Meillä on niin paljon kiitettävää. On niin helppo sanoa, että oli ylistys ja kunnia sinulle ylivertainen, kaikkivaltias Jumala. Ihmeellinen olet sinä suuri ylivertainen Jumala, joka olet kaiken sanallasi luonut. Kiitos Isä, että yksin sinun armostasi.
Mä saan olla sinun lapsesi. Lyhyen aikaa me eletään tässä maailmassa, mutta ikuisuuden me vietetään taivaassa. Lahjoista suurin on iankaikkisen elämän lahja. Kerran kun päässään taivaan kotiin, niin me naureskellaan näille murheille. Että onko mä muistakin valittanut ja miten tuommoiset, kun maailman saastat on saanut mua vedettyä kauas Jeesuksesta. Hän on siunannut meitä iankaikkisen elämän armolahjalla. Ei suurempaa kiitoksen aihetta ole. Sitten laitat, kun olet tämän tehnyt aamulla, laita kello soimaan päivällä. Mikä sulle on hyvä aika? 2, 3, 4, 5. Ylistät Herraa vaan, ylistät meitä vaikka vessaan, jos ei muuta ole lasten keskellä tai töissä tai missä ootkaan. Ja ylistä vaan Herraa. Kiitos Isä, että sä oot niin ihana, rakas Isä. Kiitos Isä, että mulla on turvani sinussa. Kiitos rakas Jeesus, mestarin vapahtaja, että sä oot mun Herrani, tukeni ja turvani. Kristuskallio nimittäin kestää. Muista aina, vaikka dollarit murtuu, euro murtuu, Kristuskallio ei murene. Vaikka koettelmuksia on tulossa, me ollaan niitä kohti menossa. Mutta Kristuskallio kestää. Kristuskallio kestää. Vaikka kaikki muu murenee. Kun me ollaan juurrutettuna Kristuskallioon, niin me kestetään. Ja kun me rakastamme koko sydämestä Jumalaa, me juurrutaan sinun Kristuskallioon kiinni. Niin ei tämän maailman huoletta murheet eikä viettelys pääse meitä viemään pois siitä Kristuksen läheltä ja hänen suunnitelmastaan. Ja vielä tuohon lisättynä sen jälkeen, kun olet päivällä ylistänyt, niin tee vielä illalla sama. Mä oon tämmöisiä lääkekuureja antanut monille. Hengellisiä lääkekuureja. Ja moni on ihminen kuule muuttunut. Pelkästään ylistyksestä. Rukoillaan, ylistetään, luetaan Jumalan sanaa. Kansansa kiitoksen keskellä asuu Herra. Niin kuin Raamattu meille opettaa. Ja sitten tärkeät sanat. Kiittäkää joka tilassa. Ei vaan silloin kun hyvin menee ja on paljon kiitettävää, vaan silloinkin ongelmien ja murheiden keskellä. Silloinkin kun me kiitetään, mä voin konkreettisesti sanoa, kuinka Jumalan voima tulee siihen. Hän katsoo, että yes, vaikka tuolla ongelmia ja murheita, niin ylistystä kuuluu vaan. Ja sä tulet huomaamaan, kuinka sun suhteesi uudistuu Herraa. Sä tulet huomaamaan, kuinka sun liha painuu alas ja Jumalan henki saa sussa tilaa. Ja sä tulet huomaamaan, kuinka Jumalan tuli alkaa sussa palamaan. Ja se näkyy ja se kuuluu ja se tuntuu sun elämässä ja sun kauttasi muille, missä sä liikutkaan. Sun täytyy itse palaa Jumalan tulta, että voit olla sytyttämässä muita. Herra haluaa ravistella seurakuntansa hereille. Herra haluaa olla sytyttämässä sinua ja minua. Ja koko Kristuksen ruumista hereille haluaa sytyttää Pyhän Hengen tulessa palaveksi. Tulta minä olen tullut heittämään maan päälle. Voi kun minä tahtoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Herra haluaa liikkumaan Suomessa. Herätyksen sateet on valmiina. Meidän täytyy haluta sanotua irti niistä Jumalan tahdon vastaisista asioista. Mä kehotan teitäkin rukoilemaan. Herra on näyttänyt, kuinka apatian henki on, joka sitoo Kristuksen ruumista Suomessa. Ja myös Euroopassa. Rukoillaan yhdessä. Mä oon murtanut sitä apatian henkeä. Mä oon nähnyt monin paikan, kun se on murtunut. Rukoilkaa illassa myös sitä, että se apatian henki Suomen seurakunnan yltä murtuu. Sitten oikeastaan semmoinen mielenkiintoista tietoa, joka liittyy tähän. Mutta siinä on oikeastaan, niin kuin, mitä me ensin luetaan seuraavista jakeista, niin me ei ehkä oikein ymmärretä, että mitä siinä tarkemmin sanotaan. Mennään 1. Johannes 5:3. Ja sitten mennään tästä Johanneksen evankeliumin 14. ja 15. lukuun. Ja sitten palataan takaisin tähän 1. Johannes 5:3. Herra kerran niin kuin ilmestystiedon kautta näytti, että mitä näissä oikeasti tarkoitetaan. Jumalan sana on niin ihmeellistä. Siinä on ihmeellinen ravitseva voima. Ja se on ihmeellinen, se on niin syvälle pureutuvaa. Siinä on uusia ja uusia kerroksia. Se on valtava lääke sun hengellesi. Lue Jumalan sanaa joka päivä. Luetaan 1. Johannes 5:3. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä. Ja hänen käskynsä eivät ole raskaat.
Sitten mennään tuonne Johanneksen evankeliumin 14. lukuun. Jakeet 15, 21, 23 ja 24. Anteeksi, Johanneksen 14. luku. Onko kaikilla jo valmiina sillä? Jos te minua rakastatte, jae 15. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Jae 21. Jolla on minun käskyni ja joka ne pitää, hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa, ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Sitten vielä jakeet 23 ja 24. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani, ja minun isäni rakastaa häntä, ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan Isän, joka on minut lähettänyt. Sitten vielä Johannes 15 ja 10. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen pitänyt Isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Sitten mennään taas takaisin sinne 1. Johannes 5 ja 3. Mitä tässä oikeasti sanotaan? Sanotaanko se, että meidän pitää olla lain alla ja väkipakolla yrittää pitää Jumalan käskyt, sillä oikein lihassa pinnistellä ja ponnistella? Ei siinä sitä tarkoiteta. Nämä jakeet liittyy tuohon Matteus 22:37 ja Matteus 6:33. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Kerran Herra puhui tästä. Mitä siinä oikeasti tarkoitetaan? Siinä tarkoitetaan sitä, että kun me rakastamme Jumalaa koko sydämestä, sielusta ja mielestä, niin me olemme Jumalan armossa. Jumalan armo vaikuttaa meissä niin, että haluamme elää hänen sanansa viitoittamalla tiellä. Haluamme elää suhteessa Jeesuksen, Kristuksen kanssa. Haluamme elää järjestyksessä Jumalan kanssa. Hänen käskynsä eivät ole raskaat. Eli se tarkoittaa sitä, että kun me rakastamme Herraa koko sydämestä, sielusta ja mielestä, niin Jumalan armo vaikuttaa meissä niin, että me haluamme automaattisesti elää hänen kanssaan. Suhteessa hänen sanansa viitoittamaa tietä. Linjassa Jumalan sanan kanssa. Eli itse asiassa se on merkki, että me ollaan, niin kuin tässä sanotaan, se on merkki, että me kuljetaan Jumalan armossa, että me haluamme kulkea järjestyksessä, järjestyksen Jumalan ja Jumalan sanan kanssa. Se on niin tärkeä, ehkä tämä antaa vielä syvemmän kuvan siitä, kuin tärkeä on tuo Matteus 22:37, koska se vaikuttaa koko meidän elämään, koko meidän perheen elämään, koko meidän seurakunnan elämään. Kun me elettäisiin näiden sanojen mukaan seurakunnissa, niin tämä kristillisen kentän hengellinen tila olisi täysin toisen näköinen, mitä se on nyt Suomessa ja mitä se on Euroopassa. Ja Herra haluaa meitä ravistelemaan, että me palataan ensin rakkautemme Jeesuksen Kristuksen luo. Sanoutumaan irti siitä, mikä sitoo. Ja ottamaan Herra Jeesus ja hänen sanansa todesta. Eletään sitä uskoa todeksi. Kun me annetaan pyhälle hengelle tilaa meissä, liha painuu alas. Ja niin kuin Johannes Kastaja sanoi, minun täytyy vähetä, että hän, Kristus, voi minussa kasvaa. Vaikka hän tarkoitti sen niin kuin fyysisessä maailmassa tapahtuvaa, että hänen täytyy mennä syrjään, että Jeesus Kristus voi tulla paremmin näkyviin. Mutta siinä on valtava myös hengellinen opetus. Meidän täytyy haluta kuolla itsellemme, omalle lihallemme, että Jeesus Kristus saa meissä enemmän tilaa. Kun Jeesus Kristus saa meissä enemmän tilaa, Pyhä Henki pääsee meissä vaikuttaa niin, että meidän liha painuu alas. Niin hänen tahdostaan tulee meidän tahto. Herran suunnitelmista tulee meidän suunnitelmia. Hänen toiveistaan tulee meidän toiveita.
Meidän suunnitelmat, toiveet, halut on yhtä Jumalan kanssa. Kun Jumalan henki saa meissä tilaa. On niin tärkeää rakastaa Jumalaa koko sydämestä ja antautua ehdoitta mestarille, Jeesukselle, Kristukselle. Mä voin sanoa omakohtaisesta kokemuksesta, silloin alkaa tapahtumaan. Sä kuule tulet huomaamaan, kun annat Pyhälle Hengelle tilaa, kuinka hän tulee auttamaan sua, uudistaa sua, puhdistaa sua. Herra kutsuu meitä tänäänkin parannuksen teon lähteelle. Kaikkia meitä, jotka täällä ollaan. Niin kuin mä sanoin, se on suurta Jumalan armoa. Hän haluaa puhdistaa meitä, uudistaa meitä. Hän haluaa täyttää sut Pyhällä Hengellä ja sytyttää sut palaamaan Pyhän Hengen tulta. Että sä voit olla valona, Kristuksen valona ja suolana siinä, missä sä ikinä kuljetkaan. Ja mielettömän tärkeä just mistä Henkka sanoi, että on tärkeä kuunnella, mitä Pyhä Henki sanoo. Että kyllä me rakastamme Herraa, me haluamme viettää, totta kai jokainen, joka on ollut joskus rakastunut, tietää, että haluaa viettää aikaa rakkautensa kohteen kanssa. Ja kun me rakastamme Herraa, me haluamme viettää aikaa hänen kanssaan. Mä voin sanoa, että ainut asia, mistä mä oon riippuvainen, on Jeesus Kristus. Ja hänen kaikki liittyvät. Mitä siihen liittyy? Jeesuksen kautta Isä, Pyhä Henki, rukous, Jumalan sana. Mä tarvin rukousta joka päivä. Mä en selviä ilman rukousta. Mä tarvin Jeesuksen apua jokaiseen askeleeseen. Me olemme heikkoja itsessämme, mutta me ollaan vahvoja Kristuksessa. Ja kun sä haluat kuolla itsellesi, sä tiedät, että sä tarvit Jeesusta joka päivä. Mutta sä tiedät myös asemasi Kristuksessa. Kaikkivaltias Jumala asuu, tiedätkö, sinussa, joka on Jeesuksen oma. Jumalan henki, ylösnousemusvoima asuu sinussa, joka on Jeesuksen, Kristuksen oma. Sä olet elävä Jumalan temppeli. Älä katso ongelmissa niihin maallisiin murheisiin, omaan lihalliseen heikkouteen, vaan katso Jeesukseen, mitä suuremmat murheet. Katso enemmän Jeesukseen, ylistä enemmän Herraa. Ja tuut huomaan, kuinka apu tulee ylhäältä. Kun me vietämme aikaa siellä Herran läsnäolossa, mullakin mä teen monesti silleen, että mulla on ehkä 1-5 semmoista, just niin kuin sanot, järjellistä rukousta, jotka mä rukoilen, ja sitten mä vaan oon Herran edessä. Mä monesti lattialla makaan tämmöisessä asennossa, tai voi olla polvilla tai istun tai miten milloinkin. Mä oon vaan Herran edessä. Välillä ylistelen Herraa. Jos Pyhäkin nostaa rukousaiheita, sitten mä rukoilen ne rukousaiheet. Mä vaan oon muuten siinä Herran edessä. Oi, ja sitten voi mennä välillä 5 minuuttia, välillä tunti tai 2 ja sitten yhtäkkiä. Vaikka mä niin koen koko ajan sen Jumalan läsnäoloa, mutta vielä semmoinen uudella tavalla, kun Jumalan taivaat niin laskeutuu. Me siinä hänen läsnäolossaan hän parantaa meitä, hän puhdistaa meitä, hän uudistaa meitä. Hän vahvistaa ja voimistaa meitä. Hän sytyttää meitä. Ja avaa meidän hengellisiä korvia näkemään. Vaikka et sä siinä hetkessä kuulis Jumalan puhetta, mutta kun sä alat viettää aikaa Herran kanssa ja kuunnele mitä henki sanoo, niin sä alat huomaamaan, missä sä kuljetkaan, että oi, sä tunnet vaan, kun luet Jumalan sanaa, että tuo oli kyllä mulle tuo sana. Sä koet se hengessäsi. Sä koet, missä sä ootkaan. Sä yhtäkkiä kuulet vaan, kun henki sanoo sitä ja tätä. Ja Herra puhuu tavalla ja toisella. Sun hengelliset aistit terävöityy. On niin tärkeää viettää aikaa meidän rakkautemme kohteen kanssa. Ja kun me rakastamme Jumalaa koko sydämestä, niin me haluamme viettää aikaa hänen kanssaan. Ja mä koen, että täällä on ihmisiä, jotka on ehkä miettinyt, että missä sä oot, Jumala. Missä sä oot, Jeesus? Mä oon tässä taistelujen keskellä ja mä en näe sun vastauksia. Niin Herra on kuullut sun rukouksesi. Hän on nähnyt, kuullut sun sydämesi huokaukset joka ikisen. Mikään ei tule hänelle yllätyksenä. 3 pääsyytä, miksi näin tapahtuu joskus, että me ei kuulla mitä Herra sanoo. 1 on synti, eli meillä on elämä epäjärjestyksessä Jumalan kanssa tai hänen sanansa kanssa. Me ei kuulla mitä Herra sanoo. Jos me eletään maailman himojen ja halujen mukaan, meidän hengelliset korvamme menee sitä mukaan kiinni, mitä enemmän me ollaan siellä maailmassa. Synti on 1 asia, eli tee parannus. Se on ihan yksinkertaista helppoa. 1 syy on se, että
Herra saattaa olla avaamassa sulle uusia ovia, uusia väyliä, mitä sä oot ehkä rukoillut. Ja ne ovet saattaa näkyä hengenmaailmoissa, mutta ne ei näy vielä fyysisessä maailmassa. Ja vihollinen yrittää estää, ettet sä pääsis niistä Herran valmistamista ovista sisään. Yrittää lannistaa sut, lyödä sut alas, että sä niin jäisit taipaleille tavallaan. Ja yksi on se, niin kuin Herra kerran näytti, opetti tämmöisellä sanalla, että Herra haluaa venyttää sun uskoasi. Raamattu sanoo, uskomme voi kasvaa ja vahvistua. Raamattu sanoo, kasvakaa uskossa, vahvistukaa Herrassa. Ne tarkoittaa samoja asioita. Monissa kohdissa, kuinka me voimme kasvaa ja meidän tuleekin kasvaa ja vahvistua uskossa. Herra kerran tämmöisellä näyllä opetti, tämän näyn jälkeen hän niin opetti tästä ja siinä aikana, että mitä hän tarkoittaa. Oli tämmöinen pieni astia ja siihen ei mahu paljon uskoa, ei siihen mahu paljon koettelemuksia, kiusauksia, niin että se kestäisi. Me helposti langetaan pois siitä. Ja jos me helposti langetaan pois ja työnnetään Jumala vaan syrjään ja Jeesuksen tahto ja Jumalan sanaa syrjään ja mennään sinne maailmaan, niin meidän usko jää helposti tälle tasolle. Että me ollaan sitten jatkuvasti tavallaan siinä kierteessä. Mutta kun me turvataan niiden koettelemusten keskellä Jeesukseen, Kristukseen, rukoillaan ja turvataan ja huudetaan häntä avuksi, hän auttaa sua. Hän venyttää sun uskoa, niin että sun uskosi kasvaa ja vahvistuu. Sun suhteesi tulee järjestykseen Jumalan kanssa, kun hän näytti tällä tavalla, että sitä niin kuin venytetään. Sitten kun se on isompi se kippo, sinne mahtuu paljon enemmän uskoa, sinne mahtuu enemmän koettelemuksia, sinne mahtuu viettelyksiä, jotka sä kestät, sun usko kestää. Niin, että sä naurat niille koettelemuksille, että miten sä oot nuistakin valittanut ja miten sä oot nuistakin mennyt niin alas. Tai kiusauksista, miten sä oot tommosiin kiusauksiin eksynyt aikaisemmin. Ja silloin kun sun usko kasvaa ja vahvistuu, eli sinä vahvistut Kristuksessa, Herra voi antaa silloin meille tehtäviä. Hän voi antaa meille vastuuta. Tehtäviä, tehdä sitä, tätä ja tuota. Silloin Herra voi meitä alkaa käyttämään. Se on yksi syy. Herra saattaa venyttää sun uskoasi. Mä haluan rohkaista sinua. Älä jätä periksi, minkä tahansa koettelemuksen keskellä oot. Älä anna periksi. Jatka rukousta. Huuda Herraa. Huuda. Mäkin joskus, kun olen ollut kovissa paineissa, niin mä oon mennyt autoon, kun mä oon autossa, kun mä ajan, mä rukoilen jatkuvasti. Jostain syystä Herra puhuukin paljon autossa. Niin mä huudan kaikkivaltiasta Jumalaa. Ei niin kuin mitenkään nyrkkiä heristelle, vaan niin kuin, että Herra auta, mä turvaan sinuun. Mä turvaan sinuun. Kiitos, sä autat. Ja käskee huutamalla henkivaltoja lähtemään niin, että ne tärisee. Kaikki tämä, mitä mä oon julistanut, lähtee tuosta, että me antaudutaan Jeesukselle ehdoitta. Koko sydämestä, koko sielusta, koko mielestä. Parannuksen teon alttari on auki. Tervetuloa. On sulla näkyvää syntiä tai näkymätöntä, tai haluat uudistua uskossasi. Jos sä haluat, että Herra uudistaa, Jeesus Kristus puhdistaa sut verellään, uudistaa sut, täyttää sut pyhällä hengellä, tule uudistumaan tänne. Tule.